100. Nyppy vasen laita 5. Oikee eri plus 8. Oikee eri miinus lyhyt 6. Vasen eri pitkä pyöree 81. Nyppy 4 yli vasen eri 6. Oikee helppo nyppy 5. Vasen eri plus plus 91. Oikee täys 6. Vasen helppo miinus nyppy 100. Yli oikee helppo 7. Vasen täys 5. Oikee helppo lyhyt 7. Nyppy 3, nyppy 81 hyppää. Nyppy ja oikee täys 6. Nyppy ja vasen helppo 110 rytkyjä. Nyppy ja oikee eri plus lyhyt 4. Vasen eri plus ja oikee eri plus kirraa 6 rytky. Vasen eri miinus pyöree 6. Oikee eri plus kirraa 3. Vasen täys 8. Vasen helppo miinus puoli pitkä 100. Nyppy ja oikee täys 9. Oikee helppo miinus 3. Pitkä nyppy ja vasen täys lyhyt 8. Vasen helppo lyhyt 6. Yli oikee helppo miinus 91. Yli oikee eri plus plus lyhyt ja vasen eri plus plus pitkä kirraa vähän 120. Vasen K plus plus 3 nyppy 7. Oikee eri plus plus 4. Vasen helppo 3 nyppy 8. Oikee eri plus plus 4. Nyppy ja heti vasen helppo miinus lyhyt 6. Yli vasen eri plus lyhyt pidä 3. Oikee eri plus lyhyt ja vasen helppo pidä ja risteys oikee eri 4. Vasen helppo lyhyt 9. Nyppy 4. Oikee helppo lyhyt 9. Yli vasen eri plus plus lyhyt 3. Jarru jarru yli oikee helppo pidä heti risteys vasen hidas 9. Vasen täys 9. Oikee täys lyhyt 3. Vasen eri lyhyt 8. Nyppy 7, risteys oikee K miinus 5. Nyppy 101,